Moikka, mä teen. Joo, nyt teen niitä siinä hyvin. Pipuväessä mä tulin tuolta Lenolta. Ja nyt mä otan ulkoaatteet pois. Ja nyt on ilta. No jaha, kaikki ei varmaan kiinnosta. Mä menen jonkin valoisampaa paikkaa. No niin. Ja mitäs mä tein? Niin ei ole mitään sanottavaa. Emme ottaa purkkaa. Niin, ja iskä meni hakee mulle muroja. Koska mä halusin niitä. Tai kun ne oli muutenkin loppu. Ja sitten teitä varmaan ärsyttää, kun mä syön tätä purkkaa ja puhun samalla. Ja ulkona oli tänään hyvä ilma. Mua ärsyttää, koska mä katson tuohon ruutuun. Mä en katso tuonne kameraan. Nyt mä yritän katsoa kameraan. Ja mä en tiedä mihin mä menisin, mutta nyt rupee vähän tummumaan. Nyt iskä meni hakemaan. Se oli tallissa sittenkin. Vähän aikaa. Onks mä otan kaikki alaspäin? Nyt se oli ollut tuolla tallissa ja nyt se vasta lähti sinne kauppaan. Ja sulla on puoli tuntia aikaa ennen kuin se menee kiinni. Ja sit mä saan muroja. Okei. Mä en tiedä mitä mä teen. Mulla on hieno tämmönen vihka. Okei, te ette halua nähdä mitä täällä on. Okei, te ette halua nähdä mitä täällä on. Tai siis mä en halua, että näette. Mitä täällä vihkossa sijaisee. On kans hyvä puhua. Mä varmaan voisin piirtää jotain tähän vihkoon. Tai sitten tehdä jotain juttua. Koska mulla ei ole tekemistä, mitä mä ajattelin siksi tehdä tän videokin. Ja mutta tästä tulee aika lyhyt, koska ja kaikki varmaan tyhmä tekee videoita. Mutta nyt tää video loppuu. Eli heippa! Kestä 3 minuuttia.